Tervetuloa sinun viestisi uuteen videoon. Tässä on korttinosto, mitä kesä tuo tullessaan, millaisia asioita sieltä nousee ja mitä pitää ehkä kohdata ja käsitellä. Mutta katsotaan. Eli täältä löytyy tällaisia kiviä, tämmöinen savuakaatti. Sitten löytyy Espanjan rannalta löytynyt tämmöinen kolmion mallinen kivi. Ja sitten löytyy tiikerin silmä, tämmöinen rusehtava. Jes, sieltä valkkailemaan oli pakat numero 1, 2 ja 3. Heippa ryhmä 1 ja tässä on teidän kortit käännettynä toistepäin. Te olette elänyt pitkään jo sellaisessa haastavassa tilanteessa ja viimeinkin te olette päässyt siitä eteenpäin tai olette pääsemässä siitä eteenpäin, mutta se on tuntunut pitkältä ylämäeltä, te olette uinut vastavirtaan ja se on ollut hyvinkin raskasta, väsyttävää, uuvuttavaa niin fyysisesti kuin varsinkin henkisestikin. Ihan kuin olisi joutunut taistelemaan siitä omasta olemassaolosta, ihan ihmeellisiä selityksiä pitää tehdä ihan tosi simppeleistäkin asioista, mutta nyt te olette oikeasti pääsemässä siitä eteenpäin. Ja te näette sen työn, mitä te olette tehnyt, sen valtavan käsittelyn teidän sisällä, mitä te olette käynyt asioita läpi. Ja pystytte niin kuin vihdoinkin levähtämään, rentoutumaan ja saatte antaa itsellenne myös luvan siihen, että hei, nyt mulla on niin kuin oikeasti kaikki hyvin. Voin rentoutua, voin ottaa iisisti. Siinä on aina tietty sellainen vaara, että jos lähtee rentoutumaan ja nautiskelemaan asioista yli tarpeiden, eli puhutaan nyt vaikka niistä nautintoaineista, mitä ei kuulu käyttää päivittäin tai edes viikoittainkaan, tai herkuttelemaan yli tarpeen, mikä se sitten onkin tavallaan se teidän tapa, vaikka se olisi telkkarin tuijottaminen, mutta liikaa on aina liikaa. Eli muistatte pitää tavallaan ittenne tsekissä siinä, että missä teidän rajat menee siinä oman nautintonne kanssa, mitä te tarvitte oikeasti siihen rentoutumiseen ja mikä on tarpeetonta, mikä on semmoista ylikuluttamista. Ja pidätte ittenne siinä tavallaan, niin kuin, että se pysyy tasapainossa, koska tämä kortti kertoo siitä. Mutta rentoutumista tarvitaan, mutta ei ylitse sen, mitä tarvitaan. Käy järkeen tämä. Muistakaa katsoa sitä teidän niin kuin matkaa taaksepäin, että missä te olette ollut vaikka 5 vuotta sitten. Ihan mieletön kehitys siitä, vaikka 3 vuotta vuosikin taaksepäin vielä. Te olette päässyt niin paljon pidemmälle ja voitte olla tosi ylpeitä itsestänne siinä, että hei, mä oon oikeasti selvinnyt tästä kaikesta. Ja mä oon nyt niin paljon vahvempi, niin paljon fiksumpi, arvostan itseäni paljon enemmän. Ja vaikka sitä ei ole ehkä joskus pystynyt tekemään tai olemaan silloin aikaisemmin tällainen kuin nyt on, niin kattokaa sitä matkaa kiitollisin silmin. Itsensä syyllistäminen tai arvosteleminen tai kumpa olisin silloin tajunnut, se on tarpeetonta. Sitä ei kannata tehdä, koska se ainoa, mitä te voitte tehdä, on keskittyä tähän hetkeen. Mitä tässä hetkessä teidän elämässä on oikeasti hyvin, mistä te saatte sitä iloa, ketkä ihmiset teille tuo sitä hyvää fiilistä, miten te pääsette taas eteenpäin. Ja tämä koko prosessi, mitä te olette käynyt läpi, niin on sitä teidän kehittymisen ja kasvun niin kuin, mallia. Te teette valtavasti töitä ittenne kanssa joka päivä ja olette tehnyt tähän asti. Ja te huomaatte, että te olette jo muuttunut tosi paljon. Ja se on niin kuin se paras juttu. Te olette muuttunut hyvään suuntaan. Ja te olette armollisia myös niin kuin ympärillä olevia kohtaan, koska te tiedätte, että ei tämä elämä ole ihan semmoista ruusuilla kävelemistä. Eli vaikeita tilanteita tulee aina vastaan, mutta se, miten ne kohtaa ja miten siitä pääsee eteenpäin, niin se on se juttu. Se on se pointti tässä. Mieletön energia tässä. Kiitos ryhmä 1 kuuntelusta ja nähdään taas ensi videossa. Heippa ryhmä 2 ja tässä on teidän kortit käännettynä toistepäin. Te olette vähän sellaisessa pysähtyneessä energiassa. Vähän tuntuu siltä, että asiat ei etene silleen, miten te olisitte halunnut tai miten te toivoisitte. Ja se työ, mitä te olette tehnyt, niin se ei ihan vielä näy ne tulokset tässä hetkessä. Ja se voi turhauttaa aika paljonkin. Mutta tämä kortti tässä kertoo just siitä, että tämä koko prosessi on tarpeen. Ja asiat etenee just sillä aikataululla, kun niiden kuuluukin. Eli tässä hetkessä on vielä jotakin,
asioita, mitä teidän kuuluu tavallaan niin kuin tajuta eri tavalla tai muuttaa näkökulmaa, hioa sitä toimintamallia, katsoa sisäänpäin, että millaisia ajatusmalleja itsellä on vaikka itseensä liittyen. Eli tämä haastava tilanne, mikä teillä on, niin tämä on nyt semmoinen, mitä teidän kuuluu vielä käydä läpi, että älkää luovuttako. Koska sen jälkeen, kun te pääsette sen kiipeämään sen muurin yli tai kävelemään sen tulen läpi tai loppumattomalta tuntuvan asian ohimeneminen, niin tulee olemaan kaikki sen arvosta. Tämä koko prosessi on sitä, että integroitte itseenne uusia asioita, ja se ei ole mitään helppoa hommaa. Ei sitä kannata olettaakaan, että no tosta noin vaan tajuan tämän asian, ja totta kai mä nyt tämänkin handlaan, koska ihmismieli on aika itsepäinen ja tottunut tiettyihin asioihin, mitä on voinut tehdä jo vuosia. Niin se muutos ei olekaan mikään nopea juttu, eikä kuulu olla, mutta kun säännöllisesti tekee uusia asioita, niin siitä tulee uusi rutiini ja siitä tulee teidän uusi normi, uusi ajattelumalli. Ja te sisäistätte sen asian sellaisella tasolla, että se ei lähdekään ihan tosta noin vaan pois. Ja sen takia tähän prosessiin menee aikaa hiukan enemmän kuin mitä te haluaisitte tällä hetkellä. Kattokaa eteenpäin, mitä on ne uudet jutut, mitä te haluatte teidän elämäänne. Millaisia inspiraation lähteitä te löydätte ja laittakaa itteenne aktiivisemmin sinne mukavuusalueen ulkopuolelle. Kohdatkaa sellaisia asioita, mitä te olette aina halunnut kokeilla, mutta ette ole ehkä uskaltanut. Koska mikä se on se pelko siinä, että jos te mokaatte, mitä sitten? Virheet on uuden oppimisen lähde. Se on se ainoa tapa, millä te kehitytte, on tekemällä virheitä. Täydellisiä ihmisiä ei ole olemassakaan. Ja vain sillä, että te kokeilette, te voitte tehdä niitä virheitä. Eli ottakaa joka ikinen lainausmerkeissä epäonnistuminen rakkaudella vastaan, koska se tarkoittaa sitä, että te olette taas askel lähempänä sitä elämää, mitä te haluatte elää. Sitä unelmaa, mikä sieltä on tulossa. Teillä on kykyjä myös nähdä asioita ja ymmärtää asioita eri tavalla ehkä kuin hiukan muut. Ja teillä on semmoinen herkempiä tämmöisille energia-asioille ja otatte niitä vastaan myös ulkopuolelta aika silleen hyvin. Niin käyttäkää siihen hiukan enemmän aikaa. Että mitä se teidän henkimaailma, teidän valo-olennot, enkelit, mikä se on se teidän tapa, onko se tarotkorttien lukeminen, onko se kivien käyttäminen, mikä se on se teidän väline kanavoida viestejä itsellenne ja kehittää ja vahvistaa sitä teidän intuitiota, niin tehkää sitä lisää. Jos te hyödytte siitä, että joku toinen tekee teille, lukee niitä kortteja, niin hyvä. Käyttäkää sitä, etsikää lisää videoita, pyytäkää joku luenta joltakin. Mikä se on se, että saatte itse vahvistettua sitä teidän omaa luottamustanne siihen teidän sisäiseen maailmaan, niin käyttäkää siihen nyt lisää aikaa. Koska siellä on selvästi potentiaalia kehittyä vieläkin suuremmaksi ja vahvemmaksi. Ja jotta te voitte jatkossakin vain aivan jo, no mikä fiilis mulla on tästä asiasta, ja palata siihen ja luottaa siihen ja edetä sen avulla eteenpäin. Mahtava juttu. Kiitos ryhmä 2 ja nähdään taas ensi videossa. Heippa ryhmä 3 ja tässä on teidän kortit käännettynä toistepäin. Teidän ulkokuori saattaa olla hyvinkin iloisen oloinen ja hymyillä monille ja näyttää siltä, että te pärjäätte kaikessa ja hoidatte kaikki teidän asiat tosi hyvin. Mutta oikeasti, jos te pysähdytte ja annatte ittenne niin vastata rehellisesti, niin ehkä te oottekin aika puhki. Se pelko siitä, että jos te pysähdytte, niin tuleeko siitä sitten se lamaantuminen? Ja joutuu kohtaamaan ehkä sen totuuden, mikä teidän elämässä on tällä hetkellä, mitä te ette ole halunnutkaan ehkä myöntää itsellenne. Teidän unimaailma saattaa olla aika villi ja tuoda sieltä paljonkin sellaista ikävää näkyviin, mitä te ette nyt haluaisi niin kuin kohdata. Ja se voi olla tosi raskasta, kun tekisi mieli vaan nukkua, mutta sitten se väsymys ei
annakaan niin kuin periksi sille levolliselle unelle, vaan siellä pyörii kaiken näköiset asiat mielessä. Ja tämä kaikki, mitä te pyöritätte teidän pään sisällä, alkaa jo oikeasti pikkuhiljaa vaikuttaa teidän terveyteen ihan fyysisellä tasolla. Ja voi olla, että teille tulee enemmän flunssia, päänsärkyjä, fyysisiä oireita siitä kaikesta stressistä, minkä alla te olette. Ja tämä on nyt tavallaan, tämä kesän viesti on teille se, että teidän täytyy pysähtyä ja kohdata se kaikki mieluummin nyt. Kun jos te siirrätte sitä taas myöhemmälle, niin se ei ainakaan voi mennä parempaan suuntaan. Jos narua venyttää ja venyttää pidemmälle ja pidemmälle, että se joustaa vielä vähän ja vielä vähän, kyllä, niin jossain kohtaa se alkaa hajoamaan se langan pätkä ja katkeamaan. Niin vetäkää sitä lankanne itse taaksepäin. Älkää antako se olla niin kireellä. Tarkoitan sillä sitä, että teillä on paljon asioita teidän elämässä, mitä teidän kuuluu hoitaa ja pitää hoitaa, ja ne on niinku tavallaan sellaisia prioriteetteja kyllä. Mutta te ette voi unohtaa itseänne siinä taustalla. Teidän täytyy laittaa teidän oma hyvinvointi nyt sinne ykköseksi. Vähentäkää sitä kuormitusta. Mitkä on ne kaikki pallot, mitä te yritätte pyöritellä kädessänne? Ottakaa sairauslomaa, jos se on tarpeellista. Mutta vähintään nyt silloin, kun teille tulee lomaa, niin pidätte sen ja koitatte karsia siitäkin kaiken turhan, ylimääräisen, mitä teidän pitää miettiä, järjestellä ja hoitaa, niin pois. Miten te voitte yksinkertaistaa sitä teidän elämää, jotta siitä tulee tässä hetkessä teille helpompaa hoitaa? Ja tärkeintä, pyytäkää apua niiltä teidän ympärillä olevilta ihmisiltä, koska tämä ei niin kuin ole kestävällä pohjalla, miten te nyt menette tässä. Ne asiat, mitä teidän elämässä on, niin ei ole välttämättä kuormittavia, jos se jaksaminen olisi normaalilla tasolla. Mutta just nyt se ei ole. Niin sitten kun te olette saanut levättyä, saanut itsellenne sitä hyvinvointia lisättyä ja tehtyä niitä omia juttuja omalla aikataululla, niin sen jälkeen tämä perusarki ja perusjutut, niin kyllä voidaan lisätä siihen takaisin ihan samalla systeemillä. Mutta teillä täytyy olla enemmän sitä energiaa, että te jaksatte sitä tehdä. Tämä totuus ei välttämättä ole just se, mitä te olisitte halunnut kuulla. Mutta se on samaan aikaan väistämätön asia. Ja se ei vaan puskemalla muutu mihinkään. Antakaa itsellenne oikeasti aikaa nyt vaan levätä. Vähennätte sitä kuormitusta, pyydätte sitä apua. Kevennätte sitä kuormaa, mikä teillä on tällä hetkellä, jotta te jaksatte paremmin olla ja nauttia asioista. Mitkä on ne ihanat kevyet asiat, mistä te saisitte sitä energiaa, missä te voitte vaan nauraa rehellisesti eikä väkinäisesti ja esittää, että kaikki on hyvin. Mikä saa sen teidän sydämen taas kukkimaan ja nauttimaan ja olemaan iloinen ympärillä olevista asioista. Kyllä se siitä. Kiitos ryhmä 3 ja nähdään taas ensi videossa.